No niin, moro moro. Tervetuloa takaisin kanavalle. Jope väänsi viime kerralla Siikajoella Miskaa vastaan ja siellä kyseltiin, että ketään meidän pitäisi haastaa tänne kanavalle. Ja ehdottomasti eniten tuli Golf Dickeria ja Juho Mannista. Ja nyt ollaan saatu Juho itse paikalle ja lähdetään vaara etuisiltä vääntämään. Mukava kun tulit. Kiitos kutsusta. Kiva olla niin sanotusti vanhoilla kotikonnuilla täällä. Mukava lähteä tahkoon. Kyllä. Kerro perinteiset, paljonko on händeri ja mikä on niin lyöntipelin ennätys? 5.8 on tänä päivänä händeri ja ennätys on 3 eri kertaa on pelannut +1. Et aika kova. Paari ei ole vielä ikinä päästy. Meikällä on se, eikö mulla nyt jo 8, että mä lähden pienenä altavastajana tänään vääntämään. No, sun kotikenttä etu. Ja jos olette meidän Golf Dickerin videoita kukaan katsonut, niin mähän tunnetusti en pärjää näissä haasteissa. Että kyllä paineet on ihan täysin sulle. Näin ja varsinkin, että jos käy niin, että ootkin tappioasemassa, niin älä luovuta, koska mä oon sulanut niin kuin ihan viime metreilläkin. Kyllä. Mukavaa lähteä kyllä vääntämään. Ai ai, vieras päässä. Loistaa. Me otetaan tuo vastaan. Onko pikku jännitys päällä, pojat? Heti kun kamera iskettiin päälle, niin kauhia ramppi kun iski meikäläisen. Nyt aivan tsentilassa ennen tätä ja nyt rauhoittuu ja pääsee nautiskelemaan. Kiva huomata, että meikäläisen presence pikkusen aiheuttaa jonkinnäköistä väristystä. Vähän mielenkiintoisempi tyyli, mutta ihan ok. Nyt pitää saada mies kanssa. On hyvä, kun jaksaa. Ei kun lyhyt. No mitä? Seis. Tää on aika vain lipupaikka. Tää on ihan helvetisti kallistusta. Kato. On kyllä ihme paikka lipuun. On kyllä aika moni. En mä tiedä, onko toi edes laillinen paikka enää lipulle. En tiedä. Pysähdy siihen. Lähtee tosta valumaan. Jaa, se jäi tohon monttuun. Se olisi muuten valunut tuokin pois. Ei oo kyllä rehellisesti tää lipun paikka nyt ihan ehkä. Otetaanko vielä? Ois varmaan tullut alas. Ilman tuota lyöntieläkkiä. Eikö tuota alas? Joo. Vähän mäkin katsoin, että... No, se on tää suora ylämäki putti, että kyllä tää periaatteessa pitäisi pystyä laittamaan. Hienoo. Thank you, thank you. Nyt on jännitykset on kuitenkin, nyt ruvetaan pellaa. Kuinka siellä onneksi tuo? Kunu ottaakin. Kyllä. Ja jäi vielä heinälle. Ei taida jaksa. Hieno. Ei mennäkö bunkkeri? Oot alkanut droon puolta pellaa. Mitä? Oot alkanut droota pellaa. Niin. En tykkää yhtä. Ei oo kiva. Vähän hiho. Näkyyllä se. Ja tässä vaiheessa perinteinen kiitetään yhteistyökumppaneita, jotka on tämänkin kauan meille mahdollistanut ja saadaan tämmösiä vieraitakin paikalle. Atmacomi hoitanut meille logoon, Performance Center Yyteri meidän varustepuolen. Gamebookille kans iso kiitos. Ja tietenkin Oulun Golf. Täällähän on jo pinnatkin ihan mintissä, niin
mukava pelaat. Ja juokaa nokkoa ja pistäkää Travis Matthew. Ja chippigolfi ehdottomasti. Eihän me muuten oltais näin kovia pelimiehiä, jos me ei päästäis talavella reenaamaan. Kiitos. Hieno lyönti. Mut siis nyt on kyllä mystinen. Juhon kakkonen tuli greenillä alas, mutta lähti raffista, niin ilman minkäänlaista spiniä. Niin greenistä tuommoinen parisen kilometriä pitkäksi tuonne. Jonnekin mättää sisään. Ei preikannu yhtä. Hyvä tasuri. Se oli hyvä. Kyllä mä vähän petasin tätä väylää sulle tuon avauksen jälkeen. Käsittämätön, että se tuuli vei ton pallon tuonne, kun mä luulin, että ihan selvä vastatuuli. Ja se tuli greenillekin alas. No, mutta tämmöset se. Kyllä mulle passi. Ei vittu, kun se kiskoo tänne hihaan. Ne on kyllä perinteisiä nuo äijän kommentit tuohon. Siellä se on samassa suunnassa. On hieno. Terve. Kyllä rento, kun tuonne rappituppa takana. Tarjoilee mahdollisuutta. Toh. Se on vielä ihan kimi. Katon. Ohi, se imas sen sinne. Tuli niin Juho tuua. Hieno. Hyvä paari tuolta. Vähän luulin jo, että meni ohi. Mutta oli kyllä siis, että tippi onnistui ihan täydellä. Oliko ensimmäinen tappio niin golfi? Ei tuu, mutta me unohdettiin perinteisesti. Nyt on Juho tuu up, niin jätä kommentti, kumpi tämä vie. Pystynkö vielä grindaamaan? Pystyn. Kyllä mä tuon grindaan. Pistä tuo. Kamu, kamu. Tässäkin. Näitähän ei koskaan kannattaisi muistella sillä tuot lähdensä lyömään, mutta aika monesti on ollut pallo tuossa oikealla veessä, semmoinen kunnon slice aikoinaan, mutta silloin kun mä oon täällä enemmän pelannut, niin on ollut paljon huonompi pelaaja, niin nythän tuo ei mene tuonne. Yritän puhuttaa itseltä pois. Hyvin maalattu. Joo. Menee. Kyllähän tuohon loista. Vähän liikaa feidiä taas. On hyvällä pelipäin. Vittu, että meni kauas. Meni. Otti aika kovia pomppuja. Hirviää hittu. Tuolta linjasta haittaa hyvä mennä tuota greeniä kohti. Niin tahallaan löin ton. Tulee ihan priima. Hyvät pomput se onkin. On hyvä. Just siihen mihin. Ei lähtenyt yrittää. Lähdetkö sä? Niin sanotusti nössösti leijapin tuon. Paljon oli matka? 175 tai 174, mutta vähän ylämäki. Mä en oikein nyt tiedä, tuleeko tää vastaan vai ei, niin lyön tää femma. Tulee feidi. Tulee, käännä vielä. Jäi lätyy. Gamebookiin tuli jo ensimmäisiä kysymyksiä. Juha herralla kysyy, mikä on lempiväylä kaikki pelatut kentät, niin vastaa sieltä. Kaikki pelatut kentät, niitä on niin paljon, aivan äärimmäisen vaikea kysymys, niin lyö kyllä tyhjää.
sanotaan, että SOG Luuki 7 väylä, Drivattava Par 4. Se on kiva väylä. Ehkä vähän kotiinpäin veetty. Kiitos kysymyksestä, ja Gamebookkin pystyy niitä jättämään aina, kun ollaan pelaamassa. Käy ottaa Niinigolfin IG-haltuun, niin me kerrotaan aina, kun ollaan pelillä, niin voi jättää niitä kyssäriä. Ja toinen itse asiassa nyt, kun vähän aikaa kerkesi miettiä, niin TPC Scottsdalein 16 väylä, se Stadium Course, missä on siinä Waste Management Phoenix Openissa, niin 20 000 ihmistä siinä, niin sen pääsin pelaamaan silloin, kun ne yllättäen ei ollut sitä yleisöä silloin, mutta oli ne stadionit jo siihen rakennettu, niin se oli aika eeppinen fiilis kanssa. No, ihan varmasti. Jenkeissä olisi kyllä nättiä päästä sinnekin. Siitä on Golf Dickerin kanavalle tulossa video siitäkin, joskus kunhan keritään editoi. On hyvä. Vähän on oikealla. Joo. Ei huono, ei huono. Menee nyt yli siitä mäestä. Aika pienestäkin. Aika hyvää tuli. Se oli millistä kietsosia nyt tähän. Se on valannut. Se olisi ollut kyllä vuosisadan huono Eagle-yritys. Se olisi jäänyt siihen mäenpää. Mutta näettekö, kuin niinku pienestä se oli kiinni, että se, nythän se oli super. Se olisi ollut aivan helvetin nolo. Kato, oli hyvä haku. Oli oikeesti tosi hieno. Three up. Täällähän pidetään juontaja ihan pellen. 4 väylää takana ja Juho ottanut niistä 3. Yksi meni tasaan. On kyllä peli-iskussa Juholaa. Nyt toki ei hekaakaan hirveästi jossakaan. On kyllä siisti nähdä, miten tässä käy. Eruksen Mikolle terkkuja, että kyllä meilläkin Gamebookia käytetään. Mikä maila? Aika on paska, mutta silti voi olla hyvä. Termos. No, kyllä katsikin on kulmaa tällaisessa. Tää on kulmaa. Se on hieno lyö. No. Hyvät pikkuspinnit sieltä vieläkin tulee. Pysähtykö koskaan? Ei varma. Mä lyön. Kiitos. Upee putti. Terve! Maistuu. Olipa hieno. Sehän sanoo, että se alkaa pelaa. Hienoa. Vähän paksua no on, mutta kyllä mä otet. Kyllä. Kyllä. Mä roikin ihan mihin sattuu näitä. Birdie vero. 180 astetta. Olis pitseri. Hyvän näköön. On mittavaa. Oli vähän lyhyt. Loistava. Olis saanut lyö enemmän vielä. Onko OB? Hieno putti. Kyllä. Helppo poki. Ei se mee sää. Kato, meni vielä noin kauasti on putti. Nyt tulee muuten nätti häviä, jos tämä otan. Hyvä. Oliko jännä kakka? No vähän, meillä sanat. Joo, tätä se on kuollut. Ne on kiva.
toimii. Kyllä. Pistikö samanlaista? Ole hyvä. Eikö meni se sinne? Kato! No, valmis. Kuulitko minkälainen osuma tossakin oli tuolla? Oli vähän. Aivan kauheas. Annoit vähän niinku takaas ton äskeisen. Anno. Todellakin. Reilu mies, kun äsken sai ilmaisen, niin nyt antoi takas. Kokeilata saattaa. Tuota niin, NHL Vamiin suurkuluttajana ja pikkukossina ja alkanut niitä kattoa, niin mä haluaisin tietää, että kuka on kuuluisin henkilö, kenen puhelinnumero sulla on? Jaa, tuota noin. Tähän mä oon tähän, mutta tää on joskus kyselty multa ja Putkonen aina vastaa, että mun numero on kuuluisin, kenen hällä on. Mutta tuota... Olisiko varmaan joku selänteen Teemu tai joku tuommoinen. Nöyvi. En tiedä vastaako Teemu nykyään enää mulle puhelimeen, mutta tuota... On rohkea. Neli. Joo, loiska. On hieno. Se on hyvä. Paha puhki, mutta se on... Hyvä droppi. Nyt on harjoiteltu. Ai joka veen jälkeen. Hyvä lyö. On kyllä hyvä. Oho, vähän karkas oikealle. Hieno. Riittää hieno. Thanks. Paari putti. Pitäisikö laittaa sisse? No pitäisikö? Kyllä maistuu, kyllä maistuu, mutta ei pidä olla liian varma vielä, koska kaveri on painanut tänään aikamoisia putteja sisään, niin ei ole mikään ihme, vaikka laittaisi tämänkin. Superhyvä idea. On se hyvä puttaa tuo äi. Tää saat. 3 up. Vähän hölmöilyä on kyllä nyt, mutta yksi väylä vielä ja tauon kautta, niin kyllä mä veikkaan, että täällä aika tasoittu. Tauko on paha. Vähän niin kuin lätkässäkin erää tauko. Voi tulla huonoa aikaa. Gamebookissa Valtteri Merillä niin kysyy äijältä, että mikä on Sankivaara mukavia. Ja... Tämä on helpoin ja vaikein väylä. No vaikein on ainakin minun mielestä tuo se Sangen 17 sieltä kaukka. Varsinkin jos takatilta pelaa. Tai jos sattuu takalippu olle, niin on se, se on hirviä väylä. En tykkää yhtään. Ja... Helpoin varmaan tällä kaudella on ollut tuo Sangella se toinen parvitoinen. Onko se 7? Joo. Hmm. Siihen on tullut aika paljon pöröjä nyt tänään, mutta se varmaan... Kiitos kysymyksistä. Tulee ihan piru. Hieno veto. Thanks. Ei pärii. Mikäs? Noi. Aivan mahi. Varmaan parempi kuin se mun. Mulla on... Eikö se on vähän liikaa oikealla se mun? Sehän lähti hyvin. Käännä vielä. Haluuko bunkkeriin perhana? On hyvä. Hieno. Ei
mikään aivan nautinnollisin. Näitä en oo just ihan hirveesti koskaan treenannut. Mutta laitetaan kuppia. Sitä myötä niin pieni lisäahistus tuonne kaverin suuntaan. Hienoa. Vittu niin pahmassa näköinen lyönti. Käsittämätön kaveri. On kyllä vaikeasta paikasta tullut. Niin. Ja selostaa tuon lyönnin samalla kun lyö. Tää on ihan sairas. Mä en tiedä. Tää voi olla ihan akuokka. Yritti puhuttaa tuolla. No, ei ollut ihan akuankkakamaa, mutta ei se ihan kimikään vielä. Hyvä. Jaa, varmasti pönttöön. Hieno birdie, hieno birdie. Birdillä tasa. Kyllä. Three up. Tauolla. Tulee hyvä pomppu vasempaa siihen. Ei aivan jaksa. Huono lyönti. Ei vittu. Aivan ujo. Ei uskalla itekään putata. Kaiken Jeren mukaan ulos. Kiitos. Triapi sen verran lähellä, että pysty antaa. On se reilu kaveri. Hienoa. Loistava veto. Tuossa tuuli vaan pitää se, että se ei mene yli. Oli se. Hyvä. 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 Ei paljon. No ei tässä oikein ollut sulla. Minkä se? Minkä se otti tossa? Se oli vähän ujo. Oli se ujo. Hienoa. Oi että oli hieno putti. Hieno paari. Helppo. Ei ollut ihan tota niinku... Olihan siinä vähän joo, kallistusta. Reikkiä oli, reikkiä oli. En sen takia ihan vihtinyt. Mut hieno paari. Kyllä. Mutta reikäpelissä on noita niin pystyy tykittämään kovaa ja kohti. Aivan hieno. Hyvä. Loistava. Next. Gamebookin kommenttiosioon tuli Joel Kälkäisiltä kysymys Juholle, että mikä on äijän tota lempinokkomaku. Juicy Melba. Uusi maku tälle kesätunne. Erittäin hyvä. Minkälainen se purkki on? Semmonen keltainen, tai sininen purkki keltaisella lukkeet Juicy Melba. Aa, en ole varmaan maistu. Joo, se on vähän niinku semmoista mangoa ja semmoista makua. Ai et, toimii hyvin. Kesäinen raikas. Kyllä.
menee vielä. Tää on lyhyt. Oli, ei vitsi, loppu bensa jotenkin ihan täysin. Oho! Se oli voimakas. Nyt oli sitten bensaa ihan. Eikä vittu se ollu. En voi jättää meikä puttaa. Me ollaan kauemmin. Hieno pala. Kaks up enää. Eiks oo aika jees? Oh. Ja kuinka on. Sieltä voi saada. Aivan täynnä. Lähennä yhtäkkiä. Oi. Puu. Fuck. Ei mennyt perille. Mitä vittua? Tarjosin sulle tuossa lyömällä tuonne bunkkeriin ihan hyvin mahdollisuutta, mutta käytit sillä tavalla, että löyt tähän puun taakse. No, ei tää renkä... Vittu, jos yrittäis lyödä, niin ei saisi sattaa sajasta yhtä, mutta mikä on tämmönen paikka, niin tietenkin. Älä mitään, mä en oo vielä kattonut missä mun pallo. Joo, siis eihän tästä pöröä tee, mutta paarihan tosta tekee. Toivotaan, että pokilla pian saisi reihin. Se on ihan montu se, että pitääkö lähteä semmoista... Vai että kaivautuuko se sinne alle, jos lyö vaan kun... No. Tilanteet muuttuu. Lähti se sieltä kyllä, mutta... Lähti pois sieltä. Oli kyllä vähän ikää. No, ei ole reenannut tarpeeksi. Mitä hy? Ei saatana. Joo, tässä oli minun. Sitten kun mä katson tänne, niin täällä on muun muassa tuossa on kengänjälkiä, tuossa on kengänjälkiä, tuossa. Ihmiset, ei ole niin helvetin vaikea haravoja nyt bunkkereita. Saatana. Hieno, onneksi meni noin, niin ei harmita niin paljon, että kerrat limit. Toista putti. One up enää. Kyllä. Paari sieltä vaan kairatti ilman kirvestä. Kammo puttaa jo tää jätkä. Pitää mennä samaan puttikouluun. Oli kyllä hieno. Kyllä, makiaista, makiaista. Näin se kato muuttuu tilanteet. Aika jees. Kyllä. Hirveet spini. Hienoa. Sinne saa. Auta, se on hyvä puttaa tuo jätkä. joskus. Kata pois. Ihan älytä. Paari pohoi. Kyllä. Siinä on reikä tarjolla.
lähti vähän rapeltaan kyllä. Se on ready. Thank you. Thank you. Ai, ai, ai. Vielä mennä. Nyt kyllä lähti vähän toi tommosesta montikkoa. Hei kyssäri, jos sinä ja Valvio pelaisti tämmösen matsin, niin kumpi sen veisi? No mehän on kerran pelattu viime kesänä ja Valvio vei. Mulla oli niin superpaska alku siinä, mutta tota, sehän meni 17 reijälle. Mutta tota, kyllä mä Valviolla vaan terkkuja, niin kyllä tässä tota, kovasti ajatellaan, että tänä kesänä varmaan joku rematsi pitää ottaa. Samoin kuin se, että kyllähän meidän pitää niinku kahdestaan se mappe jollain kentällä hakata. Niin scramblin vai baseballin? Baseballin. Joo. Olen mitassa. On kuum. Hieno. Four! Ei se kauas mennyt. Oli lähtö mennä tuolla tuottajalla henki. Oi vittu. Sarakaala. Aika lähelle tämä reikä pelattu. Peli taas. Kyllä. Homma tasa. Olipa nätti. Kyllä se tälle väylälle. Tälle väylälle maistuu. Mulla on ollut pikku jipsiä tässä joskus aikoin. Kymppejäkin on tehty. Kyllä. Peli tasa. Ai jumalauta, näistä vaan kato. Niin kuin mä sanoin, älä luovut. Mulla on tapana sulaa. Ei, mä vasta alan pellaa. Nimenomaan. Nyt mäkin vaan taas pellaan, kun peli on tasa. Kyllä. Siellä olisi taas Gamebookin kysymysosiossa tullut kyssäriä Jaakko Huokolta Manniselle, että kumpi mieluummin, Kungsgrilleni, kebabbi vai Chipin Eaglein? Mitä sanoit? Että kumpi mieluummin, tuota, Kungsgrilleni, kebu vai Chipin Eagle? Niin tässä viitataan siis NHL-vitauden mapin. Viitoskaudella käytiin Ruotsissa. Tuolla mikä helvetti se paikka, mutta siis toi Vehjössä. Ja siellä sitten käytiin Kungsgrillenin kepulla ja pakko sanoa, että ei se Kungsgrillenin kepu ollut niin hyvä, että kyllä ehdottomasti Chippi sisään Eagle, jonka yhden tänä kesänä tehnytkin, niin kyllä se on parempi. Troijan keppui erittäin hyvä täällä Oulussa, esimerkiksi paljon parempi kuin Kungsgrillen. Kiitos kysymyksestä ja kiitos hyvästä vastauksesta. Kiitos. Varmaan mennyt edes hiekki. Ei. Ai ai ai. Ai ai ai. Hyvä vettä. Paljon matka? 8-7. On hieno. On oikein hieno. Oi. Ei ollut donkki kauke. Ei ollut kyllä kauke. Oh. Vittu! Synkkäri. Ai ai ai. Tähän pirkku sisään, niin
saadaan nauhalle, mutta kyllä tää reikä osuu. Hieno. Loistava puttaaja mielellä. Ihan näin vilpittömästi. Kahden pirkun juna. Nyt tehdään vielä, jatketaan sitä. Tehdään kunnolla vaunuja perään. Eka kertaa tänään mies johtaa. Kyllä. Eihän mä, mullahan menee peli ihan sekaisin tämmössä asetelmassa. Katsotaan, tuosta loppuu reijä. Hienoa. Hienoa. Aivan loista. Kyllä. Tuo reikä tossa. Siipalu. Osu vähän huonosti. Siinä lähelle meni tosi. Tämä on huono puttaus. Ihan käsittämättömän huono. Ei niinku mitään tolo. Ei saa. Mene, mene, mene. Laitan kahdella tästä. On tää kyllä huvittavaa, että joutuu niinku oikeesti miettii, että saanko mä tätä kahdella tästä. Se on balanssi. Eikö se ollut siinä? Oli. Tasaan taas, vikaalle mennyt. Tuokin oli vaikeesti otettu reikä. Toinen löi satana 16 lyöntiä, niin justi just silti voitin. Niin sanotusti lypsävällä. Juu. Se olisi vikaa väylä ja vikaa avaus. No joo, ja ei lähetä nyt leikkiin. Kyllä painetaan, kuulkaa, suoraan dynapoverilla. Ja sitten katsotaan, miten tässä käy. Ja sitten, että hymyilyttääkö vai itkettääkö Henriä sitten. Mutta mä lähden lyömään tosta. Hymyilyttäähän sitä. Vittu, että jätin keskeltä lyönyt. Otti pompun vasen. Ehkä samaan paikkaan. Ei, on se parempi. Otti pompun. Samaa kirvelle töitä. Upsista! Tuliko meillä pieni ongelma? Pahalta näyttää. No kyllä mä tuonne 200 se saa lyötyä ja sieltä sitten sankaria. Ei Jeesus. En tiedä. Kirvelle taas töitä. Ja tuossa on tuo pikkuruutu. Lähtisikö tää irti vahingossa? Ei mennyt ihan tuonne 200 vielä. Siinä on hyvä rako. Ai vittu saatana, mitä helvettiä. Mitä me on nyt ton? Tää on varmaan mennyt kyllä screen. Mene. Niinkö pitkäksi? Tää on olla jännä määrä. Vielä yksi putti. Olisi ihana pöröön lopettaa. Niin.
mitään mainetta yllä, että näitä kisoja ei vaan voiteta. Vieläkö tippaat? Mä tippaan täältä näytöstä yli yhden. Joo, passissa. Kattoko? Ei vielä se. Laitapa Pirkku nyt kuitenkin näytöstyyliin vielä. Joo. Oli hyvä. Se onkin. Saat putata kiesalu. Kyllä mä nämä otan. Aina kannattaa ottaa se. Kiitoks. Kiitos. Hieno peli. Kyllä. Se meni just niinku pitiikin. Elikkä tiukaksi. Juu. Ja näin se. Näin se vaan menee. Kiitos oikeesti, kun tulit niin. Ei mitään, oli oikeesti erittäin kivaa. Ja en mä tahallaan hävinnyt, kyllä mä voin sen ihan suoraan sanoa. Mä pelasin CT7. Se on hyvä. Ja kyllä se, vaikka alku oli vähän haasteellista, niin kyllä se rupes kirraa sinne. Kyllä, kyllä. Tää takaysi ei sopinut mulle nyt yhtään. Kiitos, kun katsoit video ja ensi kertaa. Moro. Mä jään tähän kattelemaan tätä videota. Lopputekstejä. Niin.